Joo, oikein. Mä tässä justiin heräsin hetki sitten ja tuli valvottua 5 aamulla tossa ja pelailin justiin FIFA 15. Ja mä löysin siitä että miten pystytään pelaamaan niin kun, saada joukkueita siinä. Ja mua ihmetytti, että miksi siinä on Suomen joukkue, kun ei se ole päässyt mihinkään MM-kisoihin. Niin miksi Suomen joukkuekin siinä pitää olla. Niin, sitä mä just ihmettelin, että miksikin pitää olla siinä. Että miksi semmonenkin on siinä ja tässä mä just kattelin Ilmatieteen laitoksen säätä ja onneksi ei sada vettä, kun ne lupaili, että vettä sataa. Toi täytyy justiin katsomassa sähköpostiakin, että mikä on tärkeetä ja mikä ei ole tärkeetä siellä. Sitten mun pitää katsoa yksi juttu tästä vielä. Okei. Niin ja se pitää muistaa nyt kun on torstai 22. päivä. Huomenna on perjantai 2.3. niin muistakaa lauantai. Kesäaika päättyy ja alkaa oikea aika. Alkaa valheellinen aika päättyä ja päästään oikeaan aikaan, mitä se oikeasti se kello on. Talviajassa me ollaan aina oltu, eikä kesäajassa. Näin. Joo. Mulla sen kummempaa, että tosta rupeen kattoon, että että koska sitten tästä aletaan sitten sinne pyöräilemään lähtöä, että sataako tänään vai eikö tänään sada, kun sen näyttää niin märkää, ettei vitti sateessa ajaa. Niin, katsotaan nyt, kun on luvattu perjantaille 12-3 ja viiva 15 olisi sateet perjantaina. Lauantaina olisi niin hyvä ulkoilusää, aurinko paistaa mukavasti, mutta silloin mulla on menoja, pitää päästä kauppaan ostamaan polkupyörään sitä polkupyörän rasvaketjua, sitten tai rasvaa sinne polkupyörän ketjuihin, sitä täytyy kohta laittaa. Ja tämmöistä muuta systeemiä, niin ei tässä sitten mullakas sen kummempaa. Mä rupeen kahvit juomaan tästä ja kohta sitten on suunnistereet, jos sitten kohta lähtis sinne. Sinne polkupyöräilee. Niin, polku pyöräilemään, jos lähtis sitten tästä. Tästä sitten hetken päästä toivottavasti ei tuu vettä. Joo. Mulla kas sen muuta niin sitten Fivasta, että se tuli vähän testattua. Mutta ainoa mä en tiedä siitä, että mikä se on se juttu se.
se tallenne, ei kun se, kun se pyytää sitä jotain e-mailia ja sitten passworttia ja sitten joku ID-koodi, mä en niistä tiedä mitä ne on. Mut mä sain, löysin brassit siihen, pääsin sillä pelaan. Ja tota. Mut sitä Suomea mä en testannut vielä, kun se näytti, että se voi olla ihan paska. Suomen joukkue, kun ei Suomi ole koskaan jalkapallossa pärjännyt. En tiedä, tuleeko pärjäämäänkään, mutta. Tämmöstä. Ja kyllä oli näyttäviä maa. No voi vittu. Voi helvetti. Toi nyt lähti lattia, putos muuta lattialle ja nyt siitä lähti patteri pois. Säätin vähän huonosti, enkä saanut kopit otettua kiinni sitä, niin se on nyt tossa. Ei nää tällaiset kaukosäätimet kauaa kestä, kun ne muutaman kerran lattialle putoo, niin sitten kaukosäädin on entinen kaukosäädin. Joudutaan tyytymään sitä jonkin paskasiin varakaukosäätimiin. Ja semmoset yleiskaukosäätimet, ne on ihan perseestä. Niille ei tee hevon persettäkään yleiskaukosäätimillä. Ne välillä toimii ja välillä ei toimi. Ne on semmosia haista paskakaukosäätimiä. Niillä ei tee erkkikään mitään. Niillä ei tee yhtään mitään. Niillä niinku tollasilla toimii. Niin näillä jos sulla on kaukosäädin mennyt rikki ja sä et siihen saa alkuperäistä hommattua mitenkään, mikä jos kuuluisi siihen, niin tota, tämmönen, jos sä joudut hommaan semmosen yleiskaukosäätimen, niin se on kyllä ihan perseestä, se ei toimi. Mä oon koittanut sellaista, että meillä on ollut sellainen yleiskaukosäädin ja kyllä sen kanssa sai tapella ja taistella, että nappia sai painaa niin, että sormet on ruvella, kun nappia painaa ja ei toimi. Ja pitää lehdestä katsota, mikä sen koodi oli, että se kalibroidaan siihen TV-tä varten. Että se ottaa TV:n, että se löytää sen TV:n ja mikä se oli. Ja sit kun se on saatu kalibroitua, niin ei toimi ja ei toimi. Sit jos patterit on heikot, jos siinä on patterit heikot, tuntuu, että patterit olisi lopussa, niin sit se alkaa ihan meneen sekaisin. Ei toimi, toimii, ei toimi, toimii, ei toimi, toimii ja tollasta, niin ne on ihan perseestä, niin kannattaa vähän katsoa, ettei kaukosäätimet lentele tolla, että patterit lähtee irti ja tollasta. Joo, mä rupeen kahvia keittämään tästä ja kohta lähdetään sitten varmaan hetken päästä tekeen se pyöräilylenkki ja sitten päästään kotiin taas, voitais sitten pelata tai katsoa leffa tuolta. Leffa voisi sitten katsoa tai jotain, mutta tämmöstä, niin ei tässä vielä viikonloppu alkanut, vaikka tässä nyt on jo muutama päivä sitten. Niin kuin eilen oltiin kotosalla, kun mä siivosin. Ja tänään ollaan kotosalla, tai ollaan tässä ja ulkoillaan, tai ei ulkoilla. Niin ei alkanut vielä viikonloppu, että huomenna on perjantai ja silloin menen iltavuoroon. Ja sit vasta 4 jälkeen se viikonloppu hiipii meikäläisellekin tänne päin sitten. Alkaa vasta sitten toi viikonloppu sitten. Et ei siinä, mutta ei siinä sen kummempaa, että nyt kahvin keittoon juodaan kahvit. Ja sen jälkeen voitais sitten katsoa, että mitä tapahtuu kahvin jälkeen. Otetaan polkupyörä ja hurautetaan jonnekin päin. En tiedä vielä minne, mutta jonnekin voisi sitten mennä. Joo. 5 asti tuli valvottua. Sitten mä pelasin vielä tätäkin hetken, mutta sitten tästä jalkapallosta nyt, että mä sain tän toimiin ja pääsin pelailemaan Brasilialla. Kyllä tuli näyttäviä maaleja, että saatiin rankkari ja rankkarissa tuli hieno maali. Toinen maali oli semmonen niin kuin syöttö. Ja sitten laukaisu, tuli maali, mutta sitten tää linjatuomari pisti linjan lapulla, että ei tule maalia, kun on paitsiossa tai jossakin tällaisessa hässäkässä, niin ei tule maalia. Mutta sitten toinen maali oli vielä, kun pallo tuli ja pääsi vielä puskeen sen pallon maaliin, niin tuli näyttävä maali. Joo. Kyllä siinä muutama näyttävä maali tuli, kun pääsin syöttelemään ja tekee. Ja sitten mä pääsin vielä oikein hienosti heittämään semmoisen niin kuin kääntölaukauksen niin ylätolppa. Oikein kilahti tolppaan hienosti, että kyllä siihen, kun tähän jalkapalloon pääsee mukaan, niin
tätä alkaa viemään mennessä. On nää vaan niin hyviä nää pelit on vielä, mutta sitten sitten kun alkaa kun rapisee. Täällä on vielä muoveissa peli. On muoveissa vielä. Far Cry 4 on muoveissa vaan. En ole vielä ottanut muoveista tätä esille. Mulla on niin paljon vielä pelattavaa ennen kuin mä tähän tutustun, että jos mä tutustun tähänkin peliin, niin mulla on kaikkia vielä pelaamattakin, että mä en ole vielä tätäkään kunnolla tutustunut tähänkään peliin. Mä oon pelannut tätä pikkusen alusta, mutta en ole pelannut oikein kunnolla. En ole vielä tutustunut sillä lailla tähän, että minkälainen tää Mad Max on, kun tästä on. Mä en tiedä, minkälaiset arvosanat tää on saanut. Että minkälaiset arvosanat Mad Max on saanut, niin täytyy sitä sitten niin kun, vähän niin kuin sitä pitäisi sitä Mad Maxia sitten vähän kutkutella. Niin kuin kutkutella, että siihen niin kun pääsisi mukaan tuohon Mad Maxiin. Niin kutkutellaan sitä Mad Maxia sillä, että saataisiin Mad Maxi sitten kutkuteltua sillä siihen. Niin kuin päästäisiin herättämään sen kiinnostus peliin, niin täytyy sitä kutkuttaa sillain, että kiinnostaa peli, että lähdetään vähän katsoa, minkälainen tää on peli ja sitten sitä kautta. Joo, ei mulla ollut muuta kuin mä jatkan tästä tätä aamua tästä. Ja joo, ja sitten tossa ennen kuin lähdin nukkumaan, niin tuli muutama jakso, 3 jaksoa ainakin katsottua tästä sarjasta kuin Ketonen, Myllyrinne, Ketonen ja Myllyrinteen, kun ne sanoi siinä alussa aina. Tulee semmoinen tietty soundi ja sitten Ketonen, Myllyrinne. Ne sanoi sen sillain ihmehassusti. Tätä tuli katsottua 3 jaksoa, sit mua rupesi väsyttämään siihen malliin ja kello oli 5, oli 5:10 aamulla, kun lähdin nukkumaan. Enkä laittanut mitään kelloja herättää, että saa nukkua niin, että lähtee, että jos siellä sataa, niin sitten ei tarvitsisi, sitten ei sateessa pyöräillä, mutta nyt näillä näkymin ei tule vettä, niin katsotaan, että muuttuuko sään ilmatieteen laitoksen sään toi tieto, että sit jos lähdenkin pyöräillä, niin alkaa sataa vettä, niin en vittisi sateessa pyöräillä. Joo, en pitkitä teitä enää, kuitenkaan jaksa näin pitkää höpinöitä kattella, että nyt se puhuu aivan paskaa. Niin ei enempää, niin kun ei jaaritella sen enempää, niin päästän teidätkin pälkähästä. Ja mä rupean juomaan kahvia ja tästä näin, niin ei muuta kuin. Niin ja sit mä tein soodastriimiä, se vielä, että mä tein soodastriimiäkin tossa 2,5 litraa. Onko sinne jo 2, 4, no 5 litraa siinä pitäisi olla, joo, noin 5 ehkä. Niin tein 2,5 litran pulloa soodastriimille ja tässä. Joo, niin, että piti ottaa sitä 40 saarenmaata ja mä kattelin sitä tulella, että palaako se kuinka hyviä. Pienen paukun mä tein, mutta en juonut, ei vaan maistunut. Kun rupes väsyttää ja tommoista, että ajattelin, että jos otetaan viinaa, niin ei pyörällä, niin mä ajattelin, että niin ei oteta viinaa, että pyöräillään. Näinhän se menee. Niin mä lähden sitten tästä eteenpäin sitä kohtani. Saatte tekin katsella tästä videooni. Ei muuta kuin oikein viileet ilmat ja ulkoiluilmat kaikille. Tällaista niin. Ei mullakaan sen kummempaa. Täytyy toivoa, että ulkona ei sada. Näihin märkiin tunnelmiin täältä kun. Tähän nyt se ei tarkenna kuin noihin saatanan vesipisaroihin.